me tarvitaan aika monta toimenpiteitä, mitä pitää tehdä parannusta. Ensin meidän järjestelmä ei tunnistetaan muualla hankittuun osaamista. Tietyllä alalla, joo. Jos on koulutettu, vaikka korkeakoulutettu jonnekin muualla, kun minä tulin Suomeen, mulla oli kandiin paperiin yhteiskuntapolitiikkaan kotimassa. Se heti sama päivä, kun saapuu Suomen roski. Se ei kerto mitään. Sitä mä tarkoitinkin, että ajatellaan, että jos Keniasta tulee huomenna joku huippuneurokirurgi, hänellä ei ole mitään asiaa Suomessa terveydenhuollon järjestelmässä. Se ei ollut niillä sairaanhoitajaksi opiskelevillakaan. Ja miksi ylipäätään se kenialainen huippukirurgi tulisi Suomeen, kun hän voi mennä johonkin muualle? Ja 3 kuukaudessa hän pääsee tekemään töitä. Joo. Eli meidän yhteiskunnassa meidän pitäisi tehdä parannusta siihen, että tämä on yksi lääke, että oikeasti muuallakin on kultaa, ei vain puita. Esimerkiksi minun työssä se osaamista, mitä minä käytän, mä opiskelin 3 ammattia lisäksi, kun mä tulin tänne Suomeen. Mutta aika paljon se osaamista, mitä mä oon käyttää omassa työssään, se on mitä mä oon opiskellut kotimassa. Ei pelkästään mitä mä oon hankinut täällä. Ehkä muuttaisin vähän tätä meidän koulutusjärjestelmää, miten lapsia, nuoria ohjataan. Toivoisin, että varsinkin monet maahanmuuttajataustaiset tai lapset, joilla on perhe muualta, niin nähtäisiin ensisijaisesti yksilöinä, omine taitoineen, osaamisen, eikä silleen, että se on se ensimmäinen, että sä sopisit tähän, että täällä on niinku tarvetta. Et mä oon myös itse kokenut sen, että vaikka kävin lukioon, niin silloinkin opinto-ohjaaja oli silleen, no Queen, että ajatteliko sä vaikka lähihoitajaksi? Tai kun mä aloitin lukioon, niin mulle sanottiin ensimmäisenä, että no miten, jos sä hoidat se vaikka 4 vuodessa. Ja mä tulin lukioon siis yli 9 keskiarvolla. Ja mulla on joka vuosi joku stipendi, että sen takia se tuntui aina vähän hassulta, että aina oli silleen niin kuin alaspäin ohjaamista. Ja se on jäänyt mulle tosi vahvasti silleen, kun tässä pöydässä, kun voidaan puhua nyt omista kokemuksista, niin siihen mä toivoisin muutosta. Eikä se olisi heti silleen, että koska sulla rekisterissä lukee, että sun äidinkieli joku muu, niin sä oot S2-oppilas automaattisesti. Jos me puhutaan niin kuin polarisoitumisesta, niin ei se ole pelkästään niin kuin esimerkiksi nuorten vika. Se on myös ihan ne jalkapalloryhmät vaikka, miten jaetaan. Kyllä. Ne luokkaryhmät, päiväkotiryhmät, saadaanko leikkiä esimerkiksi muiden lasten kanssa. Meillä oli myös päiväkodissa, että me oltiin niin kuin erillinen ryhmä aina. Ja sitten sanottiin aina, että mutta hei, täällä tarkoittaa hyvää, että teidän niin kuin oppiminen huomioidaan paremmin. Ja tälleen näin, niin toivoisin muutoksia. Mä tiedän, että on tapahtunut jo muutoksia niin kuin koulumaailmassa, mutta ehkä enemmän. Niin, kyllä se elää. Muutamia asioita, mitä ehkä haluaisin muuttaa, on tämä ilmapiiri. Kun puhutaan maahanmuuttajista, kun puhutaan, että pitää olla työelämässä, pitää tehdä tämä ja tota, ja mistä se lähtökohta on, se että ihminen on lähtenyt, paennut kotimaastaan ilman mitään, ja vielä traumat ja kaikki muut vielä siinä taustalla, niin on se aikamoista iso juttu vaatia vielä, että oppii kielen ja sopeutuu ja työllistyy ja on yhteiskunnan tavallaan hyödyllinen sillä tavalla yhteiskunnassa. Mun vanhemmat, heidän ikäiset, jotka vanhemmat oli kouluttautuneet, ei löytynyt töitä, koska oli lama-aikaa ja näin. Mutta ainakin he antoivat meille hyvän perusta elämälle, että me pystytään kouluttautumaan, olemaan työelämässä. Se hyöty näkyy jo. Että monesti mietitään, että iso perheitä ei tule tänne ja vie rahat. Nyt on 7 yhdessä perheessä, jotka on työelämässä. Hyötyykö Suomi-yhteiskunta? Totta kai hyötyy. Mutta se, että ensin annetaan, jotta myöhemmin henkilö pystyy antamaan myös takaisin. Ehdottomasti me tarvitsemme sellainen ilmapiiri, jossa ikään kuin ihmiset ilman pelkoa lähtee
tuoda esille itseänsä. Ja minä lähtisin eli rakentamaan sivistyksen. Me tarvitsemme ennalta enemmän lähteä vielä yhdessä ikään kuin yhteiskunnan tasolla vielä keskustella ja dialogisuuden kautta ikään kuin määritellä uudelleen nämä asiat, mitkä auttaa tässä vaiheessa meitä, että pystymme yhdessä vaikuttaa tilanteeseen, missä nyt me ollaan. Jos haluamme parempi yhteiskunta, parempi ja sen kautta parempi maailma. Eli rakennetaan sivistyksen. Kyllä niin mä ehdottomasti panostaisin sen suomen kieleen alusta lähtien 100 kertaa kaikkien niin kuin muualta tulleiden suomen kielen niin kuin osaamiseen niin kuin heti ensimmäisestä päivästä lähtien 1000 kertaa parempi kuin mitä me tänä päivänä tehdään. Se on avain. Ehdottomasti. Siis niin kuin, se on, jos sä et osaa kieltä riittävän hyvin, sä oot aina pikkasen pihalla. Mutta jos anteeksi, nyt minä haastavaa. Joo. On tullut Suomen vaikka kiintiöpakolaisena. Mä oon kokeillut kaikenlaista. Kidutusta, väkivalta, vankila, pakolaisuus, paljon traumoja. Kuinka voidaan odottaa, että minä pääsen ikään kuin jo, tai me jo aloittaa, mä tiedän, että suomen kieli on tosi tärkeä, se on avain, mutta kuitenkin sen arvo on ikään kuin arvoväline. Mitä sitten, eli mitä tälle henkilölle piti tehdä? Tarviiko puhua 100% suomea, että tulee hyväksytyksi? Koska itse mä oon asunut täällä 15 vuotta, mä teen työtä suomeksi, mutta en koskaan. Joku päivä mä puhun ihan 100% oikein. Sijamuoto, diftongia, kaikki näitä ablatiivi, inesiivi ja kaikki kielioppinimiin, se ei mahtunut. Vanha ukkeli, kun tuli Suomeen, mä olin aikuinen. Sijamuoto ei mahtunut minun päähän. Ja näitä lisäksi näitä kokemuksia, mitä on siellä takana. Tarviiko oikeasti puhua 100% oikeaa suomea? Tai pitääkö hyväksyä, että meillä on monenlaisia suomen kielen puhuja, jotka voi tehdä työtä sillä kielellä, mitä heillä on? Jos saa sanoa, että kyllä Suomi on rasistinen maa ja se täytyy niin kuin tunnistaa ja tunnustaa riippumatta siitä, että mitä kaikkea niin kuin positiivista ja niin kuin hyvää ja voimauttavaa se on niin kuin itselleen ollut. Ja vaikka tuntisikin olonsa hyvin etuoikeutetuksi monella tapaa, niin kyllähän Suomi on rasistinen maa. Ja se on se, mitä täytyy muuttaa. Mulla on tosi vaikea sanoa, että Suomi on rasistinen maa. Ja mä tiedän, Suomessa on paljon rasismia. Mä tiedän, monessa maassa on paljon rasismia. Mä tiedän mun synnyinmaassa paljon enemmän rasismia kuin täällä. Rasismia ei missään tapauksessa voi hyväksyä, se on itsestäänselvyys mulle. Rasismi se on ikävä kyllä ihmiset on rasisteja eri tavalla. Mä myöntäisin oleskeluluvan kaikille niille ihmisille, jotka on roikkuneet vuodesta 2015-2016 alkaen. Se on kohtuutonta, se on hyvin epähumaan ja se on rasismia puhtaimmillaan, se on jopa kolonisaatiota. Mä haluaisin sanoa, että
Suomi on muuttunut ja sen todistaa sen, että silloin kun tulimme, niin meidän puolesta puhuttiin. Ja nyt sitten itse näen, että mä puhun niin kuin sekä itseni ja sitten vanhempien puolesta. Ja sitten mä näen, että mun lapset taas tulee puhumaan oma itsensä puolesta. Ja se tulee riittämään. Että se on niin kuin Yes. Joo. kehitystä. Joo.